Millainen on elämä? Kärsimysten täyttämä, parhaimmillaankin se on. Työ ja kiire rauhaton. Millainen on aikamme? Riidan raastama on se, itsekkäästi ihminen toimi toista syrjien. Mitä rahaa tavaraa? Muuta on kuin tomua. Kaikki minkä vaivoin saa, kohta arvon kadottaa. Entä valtakunnia? Niin kuin korsi murtua, tyhmä valta ahnehti, toinen tyhmä kadehti. Mitä onkaan suosio, haihtuvaa kuin tuokio. Ei voi luottaa ystävään, veli luopu veljestään. Miksi onni pakenee, aikamme sen turmelee? Synti täällä myrkyttää kauneintakin elämää. Millaista on hurskaus, heikko ihmissuoritus? Se on turvakelvoton, alkaessa tuomion. Mitä onkaan kuolema, vai vain loppu vaikea, mutta kautta kuoleman pääsen luokse Jumalan. Sieluani virvoittaa, tuskan alta kirvoittaa, kun saan kerran tiedän sen. Täydellisen autuuden, vanhurskasten kunniaa, täällä voin vain aavistaa. Herra, auta valvomaan, uskomaan ja toivomaan.